tonne jämin kartat, ne voi pitää jossain valmiina. Siihen vaan. Taskuun tai johonkin. Oscar Mike Delta valmis. Oscar Mike Delta siirtyy kiitteelle 26. Kiitteelle 26 Oscar. Oscar Mike Delta siirtyy kiitteelle 26. Delta tuuli 340 astetta 13 solmua. Vaihtelee välillä 290 astetta ja 10 astetta. Kirjoitee 26, selvä lentoon lähtöön oikea kaarto. Selvä lentoon lähtöön oikea kaarto, Oscar Mike Delta. Torni. Kuittaus torni. Jep. Uniform 491. Oscar Hotel Uniform 491, Turun torni. Tiedotus, Papa kuunneltu, QNH1022. Hyvä rullausohjeet, Oscar 491. Oscar 491, rullaa odotuspaikalle Alfa, kiitos T26. Ja tällä lähialue Hallan kautta, koodaa 5662. Odotukseen Alfa 26 ja jätän lähialueen Hallan kautta koodi 5662 Oscar 491. Olipa se kyllästyneen kuulona. Jep. Oscar 491 tuuli 310 astetta 14 solmua, vaihtelee välillä 290 astetta ja 10 astetta. Kiitotee 26, selvä lentoon lähtöön, oikea kaarto. Selvä lentoon lähtö, kiitotee 26 ja oikea kaarto, Oscar 491. Torni. Joo, vaihtelua saksaa ilmoitella meistäkin jo. Kuuluu tuolta jo. Jämi Airbus, Oscar Hotel Delta, Mike Delta, Turun suunnasta, lavia 3 minuuttia. Delta, Mike Delta. Ja jatka. Lavialta kohti Kilvakkalaa. Otetaan sun heti tähän suuntaan, kun mahdollista. Jatketaan lavialta kohti Kilvakkalaa, Oscar Mike Delta. Näköjään käytti Delta Mike Deltaa. Ja epästandardi. Ollaan just näköjään tosiaan ajoissa, että otetaan se tähän heti, kun on mahdollista. Ja meidän autopilotti nyt tekee, onko se nyt hereillä? Se vie sitä suoralta pistettä kohde. Joo, mutta se kuuluisi tehdä kohtaa siellä jotain. Ei ole vielä kääntynyt tuolle toiselle suoralle. Mistä mä mietin, että tekeekö se, mä jatkaanko se suoraan tuossa tyytyväisenä. Katsotaan. Ainakin se väittää olisi semmoinen muodossa, että sen kuuluisi se suorittaa. Nyt se lähti kaarta. Joo. On se näköjään jollain muotoa edellä. Tähän sai jo pitkäksi tämän kurvin. Ainakin tuntuisi siltä. Haluu hetkyillä. Kerro. Ei haitta. Delta Mike Delta.
Jami Airbus. Delta Max Delta. Sopii kohti kenttää. Kierrä kenttää kuitenkin pohjoispuolelle. Kiitos ja 27 käytössä. Aikanaan oikean myötä tulleen 27. Kohti kenttää ja kierretään kenttä pohjoispuolelta. Oikean myötä tulleen 27. Oskar Mäkeltä. Airbus. Sitten me unohdetaan meidän flight plani. Airbus, siellä Echo. Eikö se ole tapa? Kerros vaan. Oskar Mac Delta liittyy oikean myötä tulen 27. Oskar Mac Delta tuli 286 solmua. Seiskaan tossa. Seiskaan tossa. Kierrossa. Ei muuta kuin turvallisia matkoja maille, jos kertoo Bravo, Airbus. Täti se. Delta vapauttaa 27. Mike Delta laskulle aika 01. Tervetuloa Jäämijärvelle ja jos tosiaan oli lentosuunnitelma, niin muistathan päättää. Päättää lentosuunnitelma, kiitoksia ja tiedoksi, että se pitsin rengas, mikä oli me sen näytöksen tulossa, niin on meidän kyydissä. Oskar Mike Delta. Selvä homma, kuuliko ramppi? Ramppi kuuli ja noutaa. Sitten oli jaksolla joku ultra. Joo, 491 Jami Airbus jatka. Parkkiruutu. Airbus, siellä Eko Eksio. Tota, Kielvastala, tuli proceeding towards Kuvelapia. Siinä Eko Eksio, ei Oskar. Noudattaisin kyllä. Joo, siihen se ähti jo. You may fly directly Jämijärvi at this moment. Ylekopteri ilma. Ylekopteri. Proceeding directly to Jämijärvi. Is that the report point north of the airport or the actual airport you're referring to? Oskar Papa. Oskar Papa, you may proceed direct towards right downwind runway 27. Airbus, Oskar Saalin, Delta olis valmis, onko ketään turvasko? Oskar India Delta, tällä hetkellä kentän lähistöllä ei tiedossa olevaa vaikuttavaa liikennettä. Tuuli 280 astetta, 11 solmua, puuskissa 16, hyvää matkaa. Kiitoksia. Ja Järven liikkeen Oskar Saalin, Delta siirtyy lähtöpaikalle, kiitos ja 27.
Jämijärvi-liikenne Oskar Rotsal, India Delta lähtee. Kiitos, että 27 suoraan kohti Porja. India Delta. Ultra 58, Kovelahden kääntöpisteelle ja jatketaan kohti Kokkolaa. Ja kiitoksia tapahtumasta, Ultra 58. Kiitos, näkemiin. Hienoinen ero. Saatiin P-saaja. Hyvä juttu. Meidän kuski ei nyt kyllä millään muotoa asialla. Mä kirjoittelen vielä vittuun varten, se pyörii ympyrää tää autopilotti. Me nyt ollaan menossa. Tää autopilotti päätti näin vielä heittää 180. Kuitenkin haluais mennä, että nyt mennään Jämijärvelle takaisin. Oi! Autopilot. Suortaan. Vähän veikkaan, että siellä on kuitenkin joku vanha sektori, niin sä kuvittelet olevan. Siellä on varmaan toi... Se on satunnaisesti tää näyttöjen välinen X-talkki paskana. Koneiden välinen X-talkki. Okei. Okay. Tuolla ei näy ollenkaan noita navitietoja. Jep. Kaverini vaan yksinkertaisesti kuvitteli, että vaan menossa edelleenkin jäämille, sillä ei oo uudempaa tietoa täällä puolella. Lukee tossa primarista varmaan toi odotella sille. No, ainoa fiksu selitys tollu. No, ja menee vielä niinku, heitänpä U-käännöksen, pistinen päälle navigaattori. Ja Oscar Mike Delta vaihtaa kanssa alueen taajuudelle ja kiittää. Nähdään joko huomenna tai ensi vuonna. Oscar Mike
Mike Delta, kiitos käynnistä ja hyvää matkaa. Hirveen haluu hassutella jotain. Meidän loudit. Huija. Idle power. Ja 3 minuuttia jää matkalla ja kolme minuuttia kuluttua lisää. Airbus. Voit loppuun lentäminen. Kosvarotin. Ja Airbus Ultra 492, ollaan nyt tässä aika lähellä kenttää. Minkä suhteen liittymistä liikennetilanteen näin suosittelette? Mitä sanoit? Mitä? Ultra 492 Airbus sopii siitä aikanaan sitten suoraan oikein myötätuuli 27 hyppyvuori ilmassa ja liikkuvuori. Oikein myötätuuli, kiitos. 27, siellä vähän pojaa. Paikat suisella tosiaan tässä. Aika tyytyy siinä myötätuulen tienoilla. Ei kuule mitään. 492. Takaisin kruisenopeuteen, yksi treenisakkaus. Noo. Kauan se kesti siitä ulinasta, että kun se alkoi tippumaan. Joo, niin se ulina ei tosiaan ole mitenkään lähelläkään rajalla. Et se lähtee uliseen vasta 10 solmua ennen jo. Which is nice. Jep. Jos tuota ei tee tahalleen. Eikä se tosiaan, se ei lähtenyt edes tippumaan. Tuo ei. Kato mitä se tekee. No, hyvä kun riittävän korkealla, niin voi leikkiä. Nyt se on periaatteessa sakkausilla siis siinä kohtaa, kun se lähtee ulvoon ja putoo siitä vielä vähän se. Nyt rupeaa olla sakkausilla aivan. Siinä rupeaa vaan korkeus putoamaan. Sakkaa näin. Olisiko ilmatta? Se ei vaan tee yhtään mitään muuta oikein. Lähtee vajoamaan niin kuin hyvin hitaasti, kun sen päästää tuossa itseään lähtee. Sitten ottaa täysille nokka horisontin alle ja oikaisu. Tää on sadan vaan pudotus, mikä tossa tuli. Se on joku sen 100 jalkaa joo, minkä te putoaa. Se oli jossain 304. 3.040 ja nyt se oli 2.960, missä se kävi. Se saisi vieläkin tarkemmin, jos sen oikaisua ajattelisi oikein, mutta niin. Päästi ne putoamaan nokan vähän liian alas äsken. Mittarit kohdilleen. Turku, morjesta. Oscar Hotel Delta, Mike Delta. Morjesta, Oscar Mike Delta, Turun torni. Jämijärven suunnasta 3000 jalkaa ja arvioidaan TMA:n raja-aikaan 1.7, Oscar Mike Delta. Oscar Mike Delta, liity oikea perusosa, kiitotie 26, Hallan kautta 3000 jalkaa tai alle, ei korkeusrajoituksia Hallassa. Tiedotus Hotel QNH 1024. Ilmoita TMA:n sisään. Liittää oikealle perukselle 26 Hallan kautta. Ei korkeusrajoituksia Hallassa. 3000 jalkaa tai alle TMA:lla. Ja ilmoitan TMA sisään. Tiedotus oli Hotel 1024. Oskar Mäkel. Torri. Eli vähän löysemällä tasollakilla sekin, mutta ei aina jaksa panosta.
Tuossa on Sepe, kun se kuittaa aina torni. Jep. Oskar Mike Delta, oikea perus 26. Oskar Mike Delta, tuuli 310 astetta, 11 solmuun, kiitos T26, selvä lasku. Selvä lasku, Oskar Mike Delta. Torni. Finkaar 100 tuulikentällä 310 astetta 12 solmua, ilmoita laskut 1. Ilmoita laskut 1, Finkaar 100. Sori. Delta rulla Deltan kautta rahtiaseman tasolla. Rullataan Deltasta rahtiaseman tasolla, Oskar Mike Delta. Noin. Kelpaako Charlie, Oskar Mike Delta? Rullat Charlien kautta rahtiaseman tasolla. Charlien kautta rahtiaseman tasolla, Oskar Mike Delta. Noin. Miksi nyt turhaan tuossa kiitotiellä roikkua, kun... Kun päästään tosta pois, niin miksei siitä mene? Ei sillä, että silloin tuossa mitään merkitystä, kun siellä on mitään muuta liikennettä, mut... Olisi muuta liikettä, niin se kiittien vapauttaminen niin nopeasti kuin voi, niin on hyvä tapa. Jep. Mutta se sitten joku venää ilmassa sitä, että... ...ainua vittuun. Jep. Oli ihan nätti lasku. Joo, tuohon sivutuuleen näin, se oli yllättävän hyvä. Hyvin se aurassilla sivuttaisi. Ylempänä. Näitä sivuttausaurauksia on nähty niin paljon tuossa kentän pinnalla, että ei ressaa. Finkaar 100.